No niin, iltaa. Eli mä en tiedä miten tää nyt lausuttiin. Tää oli jotenkin pitkästi kirjoitettu teksti, jollekin piti laittaa viestiä, mutta tää oli joku tällainen, mä en tiedä saanko mä tästä jotain mitään selvää tässä tekstistä, mutta kun yleiserikoispalvelu vuoriorava, joku mikä hitsi sitten. Uraraivaus, ratkaisuseppä, niinkö se kirjoittaa joku uraraivaus, ratkaisuseppä, en tajua tosta yhtään mitään, kun se on pötköön kirjoitettu tekstiä, niin sitä saa hevon erkkikään mitään selvää, mutta sinne nyt yritti mennä terveiset sitten tollaselle jollekin ihme henkilölle, en tiedä kelle meni terveiset, mutta pitää kirjoittaa vähän selvemmin, kun ei tuossa saa erkkikäs selvää. Pahoittelen, kun en saa selvää siitä tekstistä, kun se on pötköön kirjoitettu, niin ei sitä ota erkkikään selvää. Mutta ei siitä sen enempää. Sanoin pahan vaan. Joo. Tää päivä on muuten mennyt näppärästi. Mutta 12 jälkeen rupes pilkkiin niin saatanasti taas, että nukahdin. Pilkin ja nukahdin hetkeksi, nukahdin semmoiseksi vartti puoli tuntia ehkä, ja sitten taas säpsähdin, taas mä heräsin ja pilkin silmiä särki ja pilkkinin pirustiin ja tollain noin, ei tässä sen ihmeempää. Ja sitten kun tulin tähän, niin pistin TVn päälle, mutta en mä jaksanut katsoa, ei jaksanut. Tähän tunti, ja tossa, mitä kello on nyt vähän jälkeen, kun mä olin vähän jälkeen, 3 kotosalla, niin tuossa vähän jälkeen 4 nousin ylös tästä, taas nukahdin tähän sitten sammuin, kun sauna lyhtyi tähän näin, kun väsytti niin pirusti tänään ja tuommoista, ja tuossa hetken sitten söin sitä hyvää ruokaa, mitä tuossa eilen tehtiin ja muutama leipä ja tollasta, ja nyt mä ajattelin sitten laittaa sitten noin, kun on taas pyykikone niin turvoksissa, ettei ole mitään rajaa, niin sit mä ajattelin, että pyykit laitetaan tuleen, kun on pyykit on toi pyykkikone niin turvoksissa taas, että on pakko laittaa pyykit, niin pistetään pyykit nyt tuleen sitten tästä. Ja 30 minuutin pikapesu riittää. Juu. Siitä se lähtee. Pyykit tulee ja tällaista. Eli se on pyykkipäivää tänään ja tällaista pyykkipäivää sitten vaan. Joo, kyllä tää on ihan hyvä, kun tässä on nyt 2 näitä tauluja täällä, niin on tuo sitä paljon siisteyttä tähänkin eteiseen enemmän. Joo, ei tässä sen ihmeempää, eli mä jatkan tästä ja tälläin lähtee tässä tää maanantai-iltapäivä tässä ja tällä, ja hyvät pakkaset siellä on ollut tänään oikein hyvät pakkaset. Sanoin, että 5/5 ilman pakkaset, 4 astetta nyt on, että on ollut ihan tämmöset hyvät pakkaset. Ei ole vielä tullut lunta oikein kunnolla, lumet on aika sulanut täällä, mutta tollasta. Ja sitten mä lukasin, mistähän mä lukasin, että Lapissa päin olisi lunta yli 20, jo 20 senttiä lunta Lapissa, ja täällä ei ole sitäkään. Asfaltti näkyy niin, että lähtee, ja täällä ei ole lunta oikein mitään, Lapissa yli 20 senttiä. Huhhuh. Täytyy kai sitten Lappiin mennä joskus fiilistelemään sitä lumen määrää. Ja kun täällä ei ole lunta, niin sitten täytyy Lappiin lähteä fiilistelemään sitä lunta. Kun tänne ei tule, niin pitää sinne lähteä sitten fiilistelemään sitä lunta, että miten paljon siellä on lunta. Joo, ei tässä sen ihmeempää, että tietokoneet tulille ja tästä lähtee tää maanantai-ilta sitten käyntiin, niin hyvää maanantai-iltaa vaan kaikille tasapuolisesti. Joo, mä otan noi pyykit ja tämmöstä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Tää.